Hyvää päivää. Päivää. Päivää, Lahte. Päivää, kiitoksia, päivää. Hei, huomasin, että mulla ei toimi toi skini. Ai. Joo. Tai ei se nyt mitään haittaa. Siis toimiiko se niinku sulla vai ei toimi muilla? Ei toimi mullakaan, kun mä liitun huoneeseen, niin se on se normi. Mutta ei se haittaa. Ei, mutta kun rahat takaisin. Niin. Noi fuck. Joo, ei se mitään. Ei se mitään haittaa. Mä mielestäni vielä kävin laittamassa teillä käyttöön, mutta... Joo, joku kämmi käynyt. Juu. Mutta ei siinä mitään. Näillä meni. Hei hei. Hei! Hei. Mitäs toi rengastaktiikka? Paljon menee vittu renkaan? Ilta. Hyvä ilta. Kyllä siinä varmaan 2 setit menee. Okei. Softit saattaa kestää. Metukat on varmat, mut ne on sit vuosekkaan hitaammat per kierros. Joo. Mutta pari vaihtoa näyttäisi tulevan. Yksi varmaan riittää. Ai niin, yksi vaihto, joo joo. Niin, 2 tinttiä. Joo joo. No hemmetti. Oliko tästä muuten striimi? Ei tuu. Ei valitettavasti. Plussalta tuli force major tilanne, niin se ei pääse. No saatana. Muuten olisi tullut. Laitetaan sellaisia henkilökohtaisia sekoilustriimejä. Juu, mä pistin nuo maa ainakin päälle. Voisi sitä kiinnostaa. On jotain sekoilua sitten. Niin. Mulla on kans bloopers-pätkä tulossa. Mustavalkoisena. Toivottavasti tässä nyt servulla ei tuu sellaista frame droppia. Tuossa äskeisellä nyt oli vähän pientä frame droppia välillä tietyssä kohtaa rataa, mutta toivottavasti tässä nyt ei tuu. Joo, mä nyt nostin ainakin servulle vähän tehoja. Joo, hyvä. Se uusiksi, niin pitäisi olla parempi, mutta jos tulee, niin se sitten johtuu varmaan käyttäjän koneesta. Joo. Tai netistä tai jostain. Veskun setuppi vähän liukas. Jumalauta. Ai siellä heti jo kylätään. No, ei täällä mitään vielä kynnetä. On se outlapilla aika liukas, mutta kyllä se siitä sit, kun renkaat lämpee. Toivotaan. Sit vaan siipeä lisää, jos ei auta, sillä saa aika nopeasti sitä pitoa. Siive pois, saatana. Niin justi. Hei, laita mulle sun ylimääräiset siivet, mä tarvin niitä.
Voi vittu. Tää vittu pysy kyllä yhtään. Ohoja. Vittu, tää lukko voi vittu. Eikö se ole hieno? On. Ei vittu. Mä jotenkin arvasin, että joku tollanen siellä on. No tässä autossa jos missä... Minkälainen siellä on? Karalukka tietysti. Koostii, vitustii ja... Nuori minimis. Niin.
Se just. Hello. Hello. Tomas on ollut Satakunnassa vähän kisaleirillä. Joo. Menikö valmistautuminen hyvin? Meni. Oikein. Oikein mallikkaasti. Ei, jos kisan jälkeen pystyy jo syömään, että... Vedettääks toi oikein pikku känni teillä? Ihan semmoinen kevyet vai? Seet ja nohuat. Ei mitään. Ei mitään ryypä. Täällä lähdetään liikkeelle. Täysin saatana. Ilman, että kuolee. Joo, kansii varmaan sitä lähtöäkin reenat, ettei sitä F2-meihemit siellä. Joo. Ataa sen turbo ainakin, että se lähtee viivaan johonkin, tää aika mupo. Joo, just näin. Joo, ihan eka stintti kannattaa ottaa ihan kvalirenkaan sen takia. Pääsee viivalta irti. Turpo satasen ja kolmosella liikkeelle. Kun se vei mun ketinät kuuluu läpi sinne. Kyllä se... Aina kun sä puhut. Ei. Muuta ei kuulu. Mitään uutta. Ei kun vittu, mulla kitisee toi saatana H-kaaviokin, että se on saanut liikaa runtua vissiin. Voi vittu. Loppu.
Tippuu pensa saatana 200 metriä ennen maaliviivaa. Eipä kun motti hajosi. Elikkä sama asia. Joo, jäihän mulla 7 litraa bensaa näköjään. Eli ei pääse kahta nopeeta näköjään. Noin vittu, mä oon päässyt. Hyppäsin sitten kokonaan pois. Just kun sain muokattua noin säädöt ja minttiit. Niin aina. Voi voi. Ei sulla enää sitä Trasmasteria, joka tekee sitä itsekseen. No sitä ei oo nyt, ei oo onneksi. Tai siis onhan se tuolla varastossa. Nyt ei kyllä ihan itse, kun olin tuossa tien varressa parkissa ja hyppäsin exittiin. Tämä on kyllä jännä, jos teki sen vaan pleikalla. Sitten kun siirtyi PC-maailmaan, niin silloin se ei tehnyt kertaakaan sitä. Okei. Okay. Sitten mä etinkin siitä tietoa, kun mä tajusin se jossain vaiheessa siinä, että se ei ole tehnyt sitä kertaakaan, niin sitten mä aloin etsiä tietoa siitä, niin se on jo joku yleinen juttu. Joo, joo. Et sitä on ilmennyt muillakin leikan kanssa. Ehkä se sama komentoi sitten meidän PClle, tai tee PClle samoja sieltä. Niin, kun se on se PS-noppi, mikä siinä. Niin, aivan. Olisi. Henkka hanaa. Täysin, mä meen. Turpaa. Haluuks sä ohi? Ei voi enää tarvi mennä. Hävisi jo sekunnin tässä. Sä oot kiristänyt turparuuvia liikaa. No se on satasella. No mulla on 70. Uppista. Oho, tuo. Vesku vetää siellä niinku kuolitestiin. Vähän niinku. Oi. Oh, yeah. Oliko jätkät ottaa yhden starttireeni? Voisi kyllä ottaa, joo. Pääsuoraan tuohon noin. Sitten sieltä tulee joku, ketään jo puheryhmä, niin täysin päite. Helposti. Mä voin tulla ajaa ihan muuten vaan.
Let's fuck it, pelletään nyt vastaan. Vaan tuo saa varmaan hyly. Kiitaks sä parikolt sinne vai? Vittu. Oli parikolt tulossa tuolta oikein normaalisti. Sitten mä tulin pakilla tänne. Jaha. Mä ajan kierrokseen, niin mulle hetki menee. Joo. Tässä on vilakku oikealle. Näkee porukkaa, kun on parkistossa. Tuossa kai vaan tässä vasemmalla puolella. Ja tulee boostille varmaan lähtee nopeasti. No niin, joko mennään. Sano sit vaan. 3, 2, 1, nyt! Mulla on vissi vähän välityksessä. Yritin tohon kakkosen ihan saatana. Ai ja. Joo. Mulla lähti ihan poikittain vaan, kun mä ehdin kakkosta. Joo. Mä en kyllä niin pitkään vedä tänne ykköstä. Ehkä se johtui siitäkin. Joo, ei sitä kannat vedättää ihan tappiin sitä ykköstä. Ei. Oh, joo. Sori. Ei mitään, mä katsoin, että kumpaan suuntaan mä annan tilaa, sit mä katsoin, että sä tuut ulkokautta, et yritän mä kääntää vasemmalla. Ei vittu joo, mä katsoin, että sieltä mahtuis, mut vittu, siellä pitää tilaa olla. Joo. Vittu, ei sieltä mahtunut. Pysy. Ei pysy. Vissiin jotain se osui mun vaikutti.
toinen rengas urmikolla oli vähän hankala lähteä. No, kritise onneksi on. Ainakaan ihan heti. No ei. Vittu kun Oppi saa ajaa vielä tosi kaani, niin vois pärjätäkin. Oppi saa ajaa, vois pärjätäkin. Siinpä. Se on se toinen tietysti. Joo. Juolilla on hyvä, kun sillä on noin paljon siipeä, niin siitä se ei pääsi ikin ohi kenestäkään suorilla. Joo. Ei siellä tarvitse kärjestä päästä kenestä. Ai vittu. Kyllä kaukan ollaan kärjestä. Sulla on vetku liian vähän travel rangea tossa sun alustassa. Missä kohtaa? Edes vai takaa vai molemmissa? Molemmissa. Okei. Okay. Lisäsin molempiin, niin se sikanin jälkeinen se oikee, mikä on siellä mäen, nousee sinne mäen päälle, niin menee tosi nätisti nyt. No täytyy koittaa. Kuipa sä löyt lisää? Laitoin eteen 40 ja takana 64. Se pohjas katos siinä. Tai jousitus pohjaa siinä. Siinä on joku ihme nyppy, niin... Alright. Nyt se menee ihan kaasupohjas. Niin mikä kohta? Sikaani. Mikä? Sikaani jälkeinen se... Oikein se no nopee oikein. Niin, mikä nousee sinne mäkeen takasuoralle. Niin juu se. Siinä missä äsken meni tuon perseeseen. Niin. Niin, just se. Se just. Kyllähän se muutenkin on melkein lätti päässä. Mut tota, jos toi vielä ottais, niin haittaa. On se vähän semmonen tarkka paikka ollut. Joo, siis siinä on joku ihme nyppy, niin mulla on lähtenyt monta kertaa nyt siinä. Nyt ei lähtenyt. Kokeillaan se vielä kisasetilta. Se kai tässä on tärkeämpi. Sit se pohjaa koko ajan. Koko ajan nurmikolla. Toivottavasti ei. Voi vittu. Mulla pohjaa kyllä tohon aitaa tonne nurmikolle. Joo, siinä on se 5 metrin nyppy, mihin pohjaa aina. Jep. Joo, on kisasetilläkin paljon parempi vaikka eka kiekka. Joo. Kun se lähtee varpaisesti. Joo, ei se aika pahenta. Mulla mennään kyllä lähteä siinäkin mutkassa justiin peräalta kyllä vittu niin helposti. Nostitko sä niitä traveleita? Joo. 40 eteen ja 64 taakke. No, laita lisää, jos ei riittänyt. Sekin auttaa, kun ottaa linja sieltä ihan ulkoreunaan. Se on paljon iisimpi. No juu, sekin. Ei
vittu. Henkalle annoin tilaa, niin sitten meni oma jarrupaikkaan vitoksi. ei osaa, mutta nyt koittaa tehdä tästä sellainen, että tämä pystyisi kysyä suurin piirtein tietä varmasti. Kisasetilla onneksi pysyi aika hyvin, mutta sitten toi 100% turpolla, niin se on pikkusen semmoista riskaa peliä painaa. Mä en oo kuolleeni oikeesti taaskaan testannut. En mä oikeastaan ikinä aja kuoli testejä. En mäkään. Mä hieron eka kisasetin kuntoon ja sit vasta jos aikaa jää, niin kattelen kuolisysteemejä. Joo. Varsinkaan täällä, niin ei niinku, en mä tänne tuu kisaamaan, mä tulin tänne juomaan kaljaa ja ajamaan pitää hauskaa näin. Okei. Okay. Mä sanon muuten joka kisasta on sama. Joo, ei ollut mikään uutuutena. Niin, en mä tänne kisaamaan tullut. Kaljaa tänne tultiin juomaan. Sillä mennään ihan sama. Mä en kyllä pääse suoraan ohi kenestäkään, äänekään satana pelto. Oi saakeli, tuleeko ne päälle sit sieltä? Kyllä ne osas väistää. Ui! Ai sä teit sama! Joo. Tää kiusasetilä nyt on ihan ok. Et sunkaan saa karalukkoa sit muuttanut. Ei. Niin sitä ei saa, ei sitä saa puuttaakaan, jos karalat ottaa. Ei, se on best ever. Se tuupi. Se on semmonen trademarkki, kato, ei sitä saa. Näin on. Tässä on mennyt jo monta sarjaa, että mä oon sitä käyttänyt. Nyt oli pitkästä aikaa paluu siihen. Niin koska sä olet viimeksi ajanut? GT4 siis. Ai niin juu.
Niin, mut siinä ei vaan päässy säätään, saatana. Niin. Niinpä. Voi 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 voi. Saatana kivinen on vieläkin nopeampi. Pelaa vittu tollasta läpällä se on. Jätkät tätä ihan jäätäviä aikoisena. Peltona vetin eka rakeen koht lähtee meihin. Mistä arvasit? Nää tiedetään nää kikat. Moro Jaska. Isän aikana ei Jaska sitten nää chattia. Tää on ainakin vakaampi tossa vittu. Asialta alkaa Jaska aikaa, jotta se on 15 minuuttia, puolitoista tuntia on kiso. Ei vittu. Käy saunassa. Oma paras ykkössektorin, et... Mitä vittu sä teit sinne? No ne karakee. Ei saatana.
kulkee suoraan. Mä viitti. Joo. Aivan helvetin vakaa ajaa. Suoran nopeuteen ei vaikuttanut lainkaan. Koko se tuppi meni nyt uusiksi. Paljon sä laitoit korkeudet? Mä katon kohta. Joo. Olisiko ollut keulasta niin ylös kuin menee ja... takaa tota... Niin alas kuin menee. Niin. Jep. On aivan saatana vakaa. Ai ai. Vitu Hyytiäinen panttaa vauhtia. Ei kuule. Se on ajanut 70 turbotonna ja... Ensimmäinen kierros alle 3-2 kisasetillä. Äsken vedin päälle 3-2. Joo. Ja helpompi tää on siinä sajaa. Vähän tää nyt aliohjaa, mutta... Joo, vähän. Ei kyllä sitten yliohjaakaan, et... Ja slow motion ukkoja täällä varikolla. Ei vittu, ei tää kyllä käänny yhtään. Tietty siivil voi kompensoida varmaan. Jep. Kohta kulkee sillä lailla suoralla, ettei Lindholmi ainakaan pääse ohi, saatana. Millaisia siiviltä meinaatte ajaa? Ei tiedä vielä. Siinä puolen väli tuntumassa taitaa olla mulla ainakin. Vähän kääntymisessä on jo haastetta. Mut joo. Mitä mä laitoin eteen niin paljon kuin menee ja taakke kympin, niin... Tässä on 10 minuuttia aikaa vähän säätää tää vitu kääntyynkin, saatana. Mut joo, ei ainakaan nyt lähde peräsilleen mitä aikaisemmin. Ei lähelle. Ei lähelle. On sellakin helpompi ajaa, ettei siinä. Juu, juu. Tälleen kun kylmyyteen ajelee tätä, niin... Tosta... Toe vähän tollain. Tää kummeli säämies. Tonne tosta... vähän tollasta. Tosta vähän siipee tollain. Noin. Joo, siipi nelosen niin alkaa kääntyyleen taas. Nelosen, ajaks sä saatana ilma siipii sää? Eihän se oo ku 2 naksuu pois sun setistä. Oliko mun niin pienet siivit? Ole. Ei sit. Niin sä otit takaata pois aivan. Joo. Perä on edelleen ihan yhtä vakaa kuin äskenkin. Oh. Mitäs sit kun renkaat kuluu? Ne mihkä kuluu? Ei. Joo, tolma mennä. Ai, dekarakesetin vai? Joo.
Taas pohja tykkäs sektoreja vittu. Joo siis kyllä mäkin tällä meen, koska vittu tää on helpompi ajaa. Kyllä. Tässä muuten meidän kaikki ulkomaalaisvahvistukset on. Jep. Onks tää liian ärjypehjä jo? Leopoldi pitäisi tulla, mutta kaikki muut ilmoitti, että ei he osaa ajaa tätä. Jaha. Ja ei kuule. Ei joo. Pysty. Ei siis mitään. Tää ennen karakea on kyllä mun juttu. Jaa. Hi guys, test, do you hear me? Yep. Yes. Yep. We do. Yep. Ah, super. Thank you. Are you confident with Lotus? I'm not so much. Me neither. Jos 10 sekkaa jäisi aika jos kärjältä, niin on ihan jees. Niinpä. Niinpä. Peltonen vetänyt siellä 30 turpolla. Niin. Ottanut vaan fiilistä. Kyllä. Ei sillä kyllä varmaan saisi fiilistä saata. No ei, yhdellä kädellä saisi ajaa. Ai tänne koippa jää äkki kun mediumella jäljessä. Häh? Ei ole mediumeilla. Kyllä, kyllä. Kai sillä vähän jääkin. Täytyy varmaan ottaa naksu noita rengaspaineita vielä pienemmällä. Noi veskun on ihan perseestä. Joo. Onko siinä veskun se tupis mitään enää jäljeksi? Oon. Sama auto. 18. Niin. Sama auto. Niin se oli joku 3 PS siitä liikaa. Joo, kyllä mä tiputtelin niitä näköjään itsekin. Joo, ne oli jotain 31.
Se oli peltonen, mitä sä veikkasit, akuakka se tuppi. Ei, ihan kohtalainenhan se oli tossa. Ei mitään. Sellaiseksi kohan toi menisi, jos laittais niinku tuon korkeuden ihan tasan. Paljon tässä vielä aikaa? On tässä aikaa. Onhan tässä. Hyvää testiaikaa. Kolme. Koko aikaa jo aikaa säätää. Niin se ei vielä. Ja sit loppujen lopuksi painaa sitä default-nappia siellä. Joo. Back to default. Tämähän olisi se perinteinen ratkaisu, kyllä. Jokaisesti täytyy käydä vielä asioilla. Kohtakas. On tää heti vaikeampi aja. Puolisekkaan lähti kyllä ajastakin. Et. Joo, ei se helpoin ole aina se nopein. Tämä on jännä, kun saa niinku tuohon sikainin jälkeen tällä settelit niinku miinusta verrattuna tuohon kuoliaikaan. Sama, mulla tulee. Miten vitusti oikein ajatte sitä, kun oli? No vittu, se sutii siinä vaan niin saatana. Ei... Niin sutii. ei niinku mihinkään saatana. Joo. Mä laitan tuonne Neikaraken silti saatana. No, nyt tässä meidän kuoli oli? 15 minuuttia. Okei. Okay. Vittu, tiputaks mä tuota painet vielä saatana vai annako mä olla? Mä annan sen olla. Kuoliinkin saatana, ne karaket saatana, noin. Onko me kaikki paikalla? Ei. Kukaapa uuttuu. Kaikkonen, Haaparanta, Katajamäki. Jaa.
Saaks tässä hypällä varikolle aikaa, josta vai mennäänkö samoilla säännöillä kuin normaalisti? Ei tietenkään saa. Ajeta. No niin. Paitsi jos vehkeet menee paskaksi johonkin. No eihän silloin jää aikaa, että siihen. Niin mitä jos motti leipoo kesken aikaa jo? No sit no, se aika jos ei saa. Moro. Kisa saa jatkaa, mutta aika jos ei saa. Niin. Vai niin. Kun menee toi boostinäkin kovin taas. No ne on reenannut, saatana. Niin, no juu, ja silloin Antsi se tuupit kyllä ainakin kanssa. Mm. Ja Korkeakoskella Antsi se tuupit. Nekin menee niin saatanasta. Niin. Onneksi ekana radalla saatana jaloissa. Menkää kiire katsomme. Tätä 2-5 voisi tuurilla ehkä päästä, kyllä. 2-3 puolelle pitäisi päästä, se ei kyllä niin ihan kovin korkea nosta. Jaha! 20 puolelle, kun pääsit. Ja Vesa lähtee ohittelemaan, mäkin tuu ohi sit. Oon 80-luvulla saanut ohitella. Juu, täällä on muuta, totta. Onko saanut aikaa, jos ajaa jo kisaa? Vähän voitais koittaa. Sitä en oikein tiedä. Sitä riippuu varmaan vähän tallipäälliköstä. Ei noniin. Saatana, mitä tää on? Just tämä. Heti lämmittelykierrokselle. Ei näin heti vai? Laita nekarake, niin ei lähde. Kyllä se lähti silläkin. Oho. Sekainen jälkeinen oikein, niin vähän liian aikaisin kaasulle. Sullahan oli yritystä heti outlapille. Kyllä. Pistäkääs nyt vauhtia siellä, niin saa renkaat lämpimiksi. Jee, tää on jo. Aineet edes nousis. No, lähinnä sitä tarkoitin justiin. Kyllä siitä sit nousee. Niin, no se on kyllä yleensä jo sama juttu. Noho. Hei, onks tässä tarkoitus käydä varikolla? Muuta kuin korjaamassa. On, sitten yksi tankki tulee. Yksi tankki joutuu käymään vai? Juu, ja tuskin renkaakka kestää yhtä koko kisa. Okei, okay, mitkä renkaat? Kyllä mä ite ainakin Rakkan Raukkirelli. Softil koitan mennä, mutta mediumit on varmat, jos me ei pelkää, että kuluu liikaa. Okei. Okay. Jaha. Paljon on. Lähes bensa. No niin, Peltonen, saatana, mennääs nyt. Se ei vähän, mennä. Se on vähän taktiikasta kiinni, mutta kyllä se 100 litraa kansi ainakin laittaa varmaan vähän enemmänkin. Noni, laitetaan vähän enemmän. Siis tankille ei riitä kisaa. Ei. Ei ainakaan mulla. Ei riitä. 50 kiekkaa mä pääsen tankille siellä, 52 on kisaa, niin ihan se epiisi. Mä laskin 230 litraa itselleni kisaa polttoaineet. Ja perkele. Hei, millä setupit te nyt lähette sille juoli? Vai? No ei helvetissä, se oli ihan hirveä. Oliko? Oli. No millä sitten? Sillä mun setupille. Siitä kannattaa paineit vähän säätää ja... No mitä sinne pitää tehdä? Tiputel niitä vissiin muutama napsu alemmas. Olit vaan johonkin 16 tiputteli vissiin. Kun vähän pyörii, saatana. Nekarakeks tekee tollasti. Ai mitä piti tehdä? Hetki pieni. Puoli. Tiputa tota rengaspaineita silleen, että se on... Onko se nyt mitä se on? 2-3 napsua? Niin, että 16 vasemmalle. Yhden napsun piti ottaa. Paljon oikein. No, pistä samassa suhteessa kaikki. Joo. Kaikki yksi. Juu. Pois. Juu. Okei. Okay. Ja 70 oli toi turpa. Juu, kisassa se on ihan hyvä. Se ei välttämättä damagea, mutta 80 tekee. Okei. Okay. No niin. Onko siellä jo aikaa jo menossa vai? On. Mm-hmm. 11 minuuttia jäljellä. Sitten alkaa kisa. Ai saat. En mä nopeilla, mä menen sun ohitte, mä menen varikoon sit pöltsyyn. Jos jäät siihen. Ai niin muuten, mä vedän mediumin kautta laikaa. Mä silleen sovittu. Niin, mutta sä tuli kyllä kaljaa. Niin. Ai että.
Joo. Täällä mennään varikolla. Joo, yksi nopea ja pitille. Juu, ei siinä oikein kestä. Saatana. Kestä kone enempää. Juu, ei. Mitäs mun pitäisi parantaa ihan vitusti? Loppuko hyytiä sen bens? Jaa. Mitä se Pekkanen eihän sitä kytyä? Oi saatana, sinne meni. Noni. Ei pitkälle päästä. Tää näkään. Oli vähän turpa napissani. Joo, se kansi kattoo se turpa kyllä kohille. Ei saat, ei tästä tuu mitään. Oliks tässä joku sääntö, että jos menee pitille, niin ei saa tota enää lähteä? Jop. Oi paska. Lähes jääty vaan, niin saat edes kierroksijalle. Niin, ehkä se tässä tapauksessa menee, jos reidit tota alkaa heikolle, niin saadaan jo. Pääsin mä 20 metriä tosta kiihdytyksestä. Se on jo ihan hyvin. Ui joo. Saa. Vai ellen noilla kisabensoilla, niin. Joo, joo. Niin turpoa mä en muistanut laittaa lisää. No ihan sama. Mä en tässä ole hevoviikkuun näin. Vähä. Mene vaan ohi. Joo. Oi paap. Entä? Joo. Anssi on hitaalla kans, tai ulos tulee kierroksia tossa. Oi sori. Sori. Vittu, mä en tiedä mihin mä lähden siitä, ei pois edes. Joo, no, mä en tiedä, mä olisin todennäköisesti ajanut sen leveäksi muutenkin, ei ollut ihan paras linja siihen. Tää vartti menee aika äkkiä. Joo, niin menee. Oi oi. Mä hyppäsin ihan varikolle, kun loppu pensa saakeli. Ei te ootte näitä oikein tankkailua. Ei tullut katsottua. Sanoo kyllä, että 3,1 kierrosta, mutta en mä päässyt kuin 2,5. Ai ja. Sulla on vissiin vähän... Ei ne pidä paikkaansa. No ei tunnu pitää. Tai se laskee niitä vähän silleen, että jos sä oot ajanut pienellä turpolla ja se laskee itse mukaan, niin... Voi olla joo. Eihän ne sit pidäkään paikkaansa, kun se on joku keskiarvo jostain kisa... Muutamasta kiekasta, juu. Niin. Joo. Muutama edellinen kiekka. Mm. Niin. Todennäköisesti näin ei tullu huomioitua että mut ei se mitään. Mä nyt jonkinlainen kierrostaa.
Vittu. Mene se. Ei se parane. Ai Johannes. Oot sä siinä takana vai? Oon. No en oo enää. Ai vittu. Ei rupes kattoo heti niin. Joo. Heti mettä. Kyllä. Joo. Ei huono. Sairasta saatana. Huhhuh. Helposti. Riippuu, ootko ihan 0,3 vai 0,5? Joo, sekin on totta. Pitkäs oikeas kattoo aina, että siellä on joku auto poikittaa, kun siellä on toi pitu huoltoauto tuo radan varressa. Joo. Saatana, pitäisköhän ostaa joku kypärähuppu, kun helvetin inhottava vetää sitä käytön jälkeen märät VR-lasit päähän. Niin. Joo. Tietysti. Oh.
Mutta ei se kauan se tunne ole kummiskaan varmaan se. Helvetti, meni Kivinen ykköseksi. Joo. Se on ollut vähän aikaa jo. Oho. Aika kova veto. Hei, Joni. Herra. Meet sä silloin omalla setupilla? Menen, joo. Teit sä siihen jotain? Laskin paineet pikkasen, muuten muuta. Mut okay. Se ei oo sit, tai no on se varmaan suht koht helppo, on ainakin vähemmän siipeä kuin Vesa setupis. Ei kun siis enemmän siipeä, mitä mä sanoin. Niin sulla on aika laillakin sitä siipeä siellä. Niin no. Menee mutkat kun saatana kiskoja. Kyllä. Katsotaas nyt sitten. Eli paineita yksi jokaisesta alaspäin. Vasen puoli 16 ja olisiko se ollut sit oikean puolen takaa 17 ja etu 18. Juu, niin. Kuulostaa ihan hyvältä. Joo. Onko 17 edes vasemmalla vai 16? Ei kun 16 molemmat vasemman no niin puolen. Joo. Hyvä. Ja softilla kannattaa lähteä. Eiköhän. No. Hyvä. Lukitaan tämä. Voit tota ihan saada jotain vähän. Voit muuten nostaa sitä se tuppi pikkasen kanssa. Mitä? Kymppi eteen ja kymppi taakse. Mistä helvetistä? Suspension. Suspensioni, niin. Niin. Ai paljon? 10. Siis lukema 10 siihen. Se on joku 48 milliä eteen, 55 taakse. Tässä on ei pohjaa ihan niin helvetistä. Tässä on virreit. Siis mikä suspension advance? Haitti. Hai. Niin. Hai. 10 alempi. 10. Nyt on 0. Niin, pistä kymppiä molemmat. Okei. Okay. Ei pohjaa niin helvetin. Joo. Mitä sä sanoit ne paineet? Joo. 16 vasen. Oikee etu 18 ja joo. Taakse 17. Näin on. Ja näin joo. Kyllä näin on. Ja fueli 115 paikka. Riippuu kuinka paljon meinaat tankata lisää. Vitu seppänä on mun edellä, saatana. Vaan sä peltonen tikut, ettei paineet tosta softirenkaisiin tosta karan lukoista. No just noi arvot, mitä on lueteltu. Eli vasemmalla 16 molemmat ja edes oikealla 18 ja takana 17. Okei. Okay. Muuten ne oli semmoset saatana oranssit koko ajan. Pysynyt tiellä yhtään, saatana. Okei. Okay. Miks tänne joku satana taktiikka laittaa? Mihin? Pit-stoppistrategia. Niin. Mä laskin, että 230 litraa melkein menee kisan aikaan. Siinä on pikkasen ylimääräistä. Eli joku 50 litraa, kun otat lisää, niin riittää. No 100 litraa on saman verran aikaa kuin renkaitten vaihto. Aha. Jep. Joo. 100 litraa. Jep. Eli 100 litraa lisää, niin paljon mulla tarvii silloin olla startissa? No mulla on 130. Se on varmaan sitten semmoinen. Mä en tarvi niin paljon, kun mä en aja niin monta kierrosta kuin te. Älä nyt koippa. kyllä mä sanon se ihan suoraan. Sä 100 litraa startissa ja 100 litraa lisää, niin se riittää ihan olla mainiosta. Sä voit ottaa pari litraa omaa tuoppia siitä. Joo. Yksi tolppa startissa ja yksi tolppa stopilla. Niin. Joo. Muistakaa, että litra täytyy jäädä, että pian katsoo vielä. Niin joo. Aivan. Joni. Jos se ei jää, niin kerro. Niin. Pitikö tässä pudottaa kutos- ja vitosvaihdetta nyt? Sulla oli nämä aika korkeat. En mä, siis vitonen on 300 ja kutonen 329. Joo. Niin. Tai vitonen on 302 tämän mukaan. Niin. Joo. Okay. Anna olla vaan. Joo. Ei se suoraan mihinkään kulje, mutta sieltä tulee porukkaa ohi sit. Sama se on. Ei se mitään. Kunhan pysyy. Paremmin kääntyy mutkiin, ei puske. Noniin. Aha, 3 minuuttia.
Miks se satasen kohdalta jarrutus sitten? Mitä? Voi saatana. Siinä aletaan vasta miettiä sitä jarrutusta. Niin, 50 jälkeen nostetaan kaasu vasta pois. Niin. Ei, mutta mä ajattelin, että jos mä vedän tuon sikaan niin pitkäksi, niin 4 pistettä vaan. No niin, menee Leevikin, niin. Mutta se, että hän menee kyllä sitten ihan toisten takia. Toisten nyt on elämästilaisuus. Joo, vedät tuon hyytiäisen hevon vittuun tosta. Niin. Miten tämmöisellä lähdetään? Mä teen vorhot tässä. Kaasu pohjaa ja moottori tähän rikki. Noniin. Ai sitten ihan pakilla. On vaikka niinkin. Aivan. Vittu on kauhea, kun siihen hätä iskee nyt. Ei jaksa niin mennä. Jännä pissa. Ehtii vielä. Aina. No kyllä mä käväkkiin. Käy. Varokaa, sitten tää lähtee aika helposti piirtelemään. Niin ei jo. Lähtee. Joo, ei kannata no, vedettää. Ei voi lähteä. Onko vorhoryhmät? Ei enää. Tee satane turbo tohon, niin kiihtyy hienosti. Ja niin. Kakkonen silmään ja kytki ylös. Ja Montti on mäen päällä paskana. Ei tarvitse valohiasti mennä. Mä pistän sellaisen savupilven tonne, ettei et enää mitään. On sekin taktiikka. Oh. Okei, tää johtaa aika 100 metriä. Sen jälkeen ei enää mitään väliä. Ei niin. Voi niinku lopettaa huipulta. Niin. Sano vaan, että ei voi mitään, kun ei moottorit kestä. Niin, paskoja laitteita. Olen niin. Voittunut. Näin on. Mikki kuuluu striimiin. Kuka huutelee? Kyllä se muun striimi ainakin kuuluu. Se taisi Anssi olla, kun kävi huutamassa vai? Kuka se oli? Kuka se oli, joka huutti? Mulla ei vittu se oli. Mikki ei kuulu striimiin. Mikki ei kuulu striimiin. No sekin vielä. No ei kai. Ei minnikään kuulu. Ei. Niin, ei kuulu. Tää on autokisat, saatana. Äänetoistolaite, siellä pitäisi olla kaikki. Mees nyt säätään siitä. Niin. Me saa säädettyä nää äkkiä onneksi niin. Miksi ei kuulu mikki striimiin? Kato, se on laitettu mutelle jostakin syystä OBS. Noin, nyt on toista. No niin, hyvin ehti. Hienoa. No niin. Joo, ykkönen silmä. Kyllä mennään. Aha. Joo. Tempiä. Oi, saat. Vittu. Oi. Ja Koivis on jäte. Joo, metsi. Aivan maaginen. Haali. Mä joutuin ihan väistää jotain. Neu. Vittu. Ihan patkas. Satana näin kulkee suoraan toi auto. Helvetti. Kui tarvii ajaa noin pienellä siivellä. Ei ole epäreilua. Mä kolotin heti seinään. Näyttävästi. Ei, mulla ei käynyt tää auto. Ai jaha, no niin. Joo, mulla ei käynyt tää auto. Ai se tuli sit sieltä. Ei käynyt enää mullakaan. Voi pojat. Ai Peltonenkin tuli siellä. Samaa tässä. Vittu lentä. Mut Tomas, ota Tomas tota positiivisesti. Nyt sä pääsit sentään puokiakkaan. Joo. Aivan. Kuinka paljon toi vaikuttaa toi vitu punainen etusiipi? Ei se hirveästi. Hiukasen tiputtaa suoravauhteen ja ali ohjaa pikkusen, mutta ei, kyllä se niin ajaa pystyy varmaan, jos yksee tulee. Sitähän kääntyy paremmin nyt. Totta kai.
Mulla on puoli kierros klappia tätä mun ohjauksesta. 'Ravistaa, mutta eikä se ole niin justi. Oi vittu. Meikällä tuli joku saatana lakipiikki just sopivasti. Vittu. Kato, kun meinaa mennä pitkäksi. No. Puskee. Aika jää. Se on kauheasti vienyt suoraan nopeudestakaan. Anssi menee karkuun jo. Niin menee. Oi. Ah. Ei jäsi. Voi vittu. Se oli siinä. Mun rupee nyt vasta olemaan paineet kato kohdallaan, niin ruvetaan nyt ajamaan. Mulla on pingi 2. Vittu kun sul kulkee toi vehje. 2000. Ei menee niin lujaan. Ei vittu. Tässä se Henkka hyppii. Ei vittu taas. Tu mullakin on 100. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Ei mitään helvettiä. Joku ajaa koko ajan päin. Kato, tähän aikaan ei ollut nettiliittymät noin nopeita. Voi helvetin vittu tätä. Mä oon laittanut joku simulaation vittu niihinkin.